Moikka kaikille, tässä Sielun salapoliisi. Sen lisäksi, että mä tein tällaisen asiapitoisemman video viimeksi tästä traumatietoisuudesta tai traumainformoidusta lähestymistavasta, niin nyt mä haluaisin vielä erikseen tehdä tällaisen vapaamuotoisemman rantin siitä, miten huonossa jamassa tämä traumatietoisuus on suomalaisessa terveydenhuollossa. Eli siitä, että se puuttuu, loistaa poissaolollaan. Eli sen sijaan, että traumoihin suhtauduttaisiin sille lempeästi, terapeuttisesti, asiallisesti, niin te saatetaan vähätellä. Kun menet hakemaan apua, niin sua ei oteta tosissaan. Tällainen traumaperäisesti oireileva potilas saatetaan leimata hankalaksi ja huomion kipeäksi. Tai sitten saatetaan syyllistää esimerkiksi heikkoudesta. Että yritä nyt vaan kestää. Niinhän täällä Suomessa on perinteisesti tehty. Että ei ole saanut valittaa, on vaan pitänyt purra hammasta ja yrittää jotenkin pärjätä. Tai sitten vaihtoehtoisesti vaaditaan, että sä vaan ohitat sen sun traumatisoitumisen, koska sille ei ole nyt aikaa. Ja kyllähän se on niin, että terveydenhuoltohenkilökunnan aikataulu on tiukka ja heillä on sellaista kuormittumista siellä taustalla, mikä voi johtaa tähän, että ei ehditä ottaa sen vastaanottajan puitteissa vastaan näitä asiakkaan ongelmia. Eli potilaan psykologinen ja emotionaalinen hätä koetaan liiallisena tämän työntekijän muun työkuorman päällä. Ja mulla on esim. Henkilökohtaista kokemusta siitä, että mä oon kokenut paremmaksi rauhoitella sellaista psykiatrista sairaanhoitajaa sanomalla, että ei mulla nyt itse asiassa niin huonosti mene. Koska mä näin, että hänellä ei ollut kapasiteettia siinä niin kuin auttaa niissä monimutkaisissa ongelmissa, johon mä yritin hakea apua. Eli olisiko tässä nyt jotain pielessä näiden auttajan ja autettavan roolien suhteen kenties? Joo, eli tuolla terveydenhuollossa varsinkin on vielä voimassa tällainen vanha paradigma, jossa ongelmat nähdään yksilön syynä eikä systeemisinä vikoina. Eli tässä siis ajatellaan, että yksilö on lähtökohtaisesti itse aiheuttanut traumansakin itselleen. Ja tässä vanhassa paradigmassa terveydenhuoltohenkilökunta määrittelee auktoriteettinsa nojalla monesti potilasta kuulematta ja hänen puolestaan, että millaista hoitoa hän tarvitsee. Eli sulla ei ole mitään traumaa, jos sitä ei ylhäältä sinulle voida objektiivisesti määrittää. Ja monesti on niin, että jonkun yksittäisen vakavan tilanteen tuottama trauma vielä tunnistetaankin. Jos on vaikka joku auto-onnettomuus tai pahoinpitely, niin tämä ymmärretään terveydenhuollossa, että siitä voi traumatisoitua. Mutta tilanne on sitten toinen, jos kyse jostain epämääräisemmästä ja pitkäkestoisesta altistumisesta traumaattisille olosuhteille, niin sitä ei haluta välttämättä nähdä ollenkaan. Eli terveydenhuollosta apua hakeva traumatisoitunut ihminen saatetaan gaslightata uskomaan, että häntä ei itse asiassa vaivaa mikään. Hän on turhasta valittaja, joka tuhlaa lääkäreiden kallista aikaa. Tällaista tämä valitettavasti on. Monen kokemus on tämä myös minun. Sitten monet traumataustaiset potilaat kokee, että nämä kohtaamiset terveydenhuollossa on justiin lisätraumatisoineet heitä sen sijaan, että ne olisi tarjonnut mitään korjaavaa kokemusta. Ja itse mä aikoinaan tajusin, että koska mä olin traumatisoitunut ei mistään, niin mitään apua tai myötätuntoa ei ollut tulossa sieltä julkisesta terveydenhuollosta, eikä mulla ollut myöskään varaa yksityiseen. Niin sitten mä totesin, että mun on tehtävä tämä itse. Ilman virallista apua mun on itse autettava itseäni. Sitten mä aloin etsiä vaihtoehtoisia hoitomuotoja ja paranemiskeinoja. Ja sen tuloksena oli sitten vuosien opinnot henkisyydestä, sairauksien emotionaalisesta taustasta, energiasta, manifestoinnista ja muusta vastaavasta. Ja nyt vuosien jälkeen mä koen, että tämä työ alkaa viimein kantaa hedelmää. Ja siksi mä perustin tämän kanavan, koska mä ajattelin, että nyt mä oon valmis auttamaan myös muita. Eli mä toivon, että mä voisin tällä kanavalla antaa toivoa muille saman kokeneille. Kiitos katsomisesta. Toivottavasti nähdään jatkossakin. Moi moi.